Laita se vittu halpispuhelin nyt vittu ja tee töitä, saatana. Everything's a fucking mist. If you look outside, see 20 meters. What the fuck, missä 20 fucking meters. Mittareita siellä täällä vittu kahdenlaista. Huomenna on vittu kahdenlaista ja miljoona vielä siihen vittu päälle ja mikä ne ei ollut oikee. Pää on vitus oikee. Lyö siihen vittu vaikka vittu. Rengasraudalla ihan vitun sama tulee vittu täältä suusta ulos, mitä on joskus mennyt sisään. Kaikki vittu tulee, mitä vittu tarvit jotain lisää, pistä vittu prossan merkki perään ja vittu plussia, kaikkia kakkosia, vittu kolmosia, voit vittu isäs nussia, kun meet sen paperin kanssa vittu toimistolle pyytää, että voisit vittu laittaa nimen alle. Maakuntamatkailua kovalla otella, ihan sikana, kaikilla mausteilla, vittu joka tutista. Reiästä sisään sieltä vittu ulos, mistä painaa isää. Liesi tuulet, timen alla hengitän. Kunnes en enää hengittänyt vittu vammaisen kylän vittu pahasen vittu kunnon vittu kylä hullu narkkari lapsi vittu vasikoinen vittu kaikki homot. Lue vittu niille syytteet päälle paskat vittu housu. Muna pystys täällä panen teidän vittu muijat vittu nujat. Haistakaa vittu cunt. Make your last effort to leave out the door. Anything goes in your head. 2020 vision and your brains try to snatch you, motherfucking get you. But dogs are fucking visionaire with a big dick and you motherfucking suck it. Like it or not, you fucking cunt. You gonna suck fucking dick hard.